Moikka ja hyvää uutta vuotta. Me ollaan pari viikkoa vietetty nyt Espanjassa lomaa ja kirjaimellisesti lomaa, koska tänään piti olla eka päivä, kun mun piti kuvaa video ja mä unohdin kameran kämpille. Kuvataan kännykällä, mulla on jopa mikki mukana, mulla on statiivi mukana, mulla on pari varaakkuu, mut ei sitä kameraa. Tällä videolla mä kerron, miten viime vuosi meni, vähän mitä odotuksia mulla on tulevalle vuodelle. Ja nyt ei muutama viikko tullut video, joten eka käydään läpi vähän tota loppuvuotta. Sain syksyn opinnot kunnia maaliin, opintopisteet kerty 39, mikä on enemmän kuin koko ekan vuoden yhteensä. Huonoin arvo sanoi 70/100 laskentatoimesta ja paras 100/100 suullisesta suomen kielestä. Siihen mä oon erittäin tyytyväinen, myös yrittäjämäisestä johtamisesta tullut 93 oli kiva onnistuminen. Sitten me saatiin remppa vihdoin maaliin ja päästiin Ellankaan muuttaa just ennen joulua uuteen kämppään. Aika siistii, remppa vei kyllä syksystä kaikki vapaat hetket, mikä oli välillä tosi stressaavaa, mutta näin jälkikäteen palkitsevaa. Iiska, mun rakas pikku broidi, täytti 18 vuotta. Mä tein Iiskan synttärille lyhyen dokkarin tähänhetkisestä hienosta taiteellisesta viihdyttävästä elämästä. Sitten mä kävin Haminassa reserviupseerikoulussa kuvaamassa puolustusvoimien kanssa videota kirkkiksestä ja johtamiskoulutuksesta, mikä oli tosi makeeta. Me ei haluta supermiehiä, me halutaan niitä, jotka ratkaisee ongelmia. Heti joulun jälkeen tultiin tänne Espanjaan. Täällä me ollaan ladattu akkuja, pelattu paadeli, pelattu golfia, käytiin Afrikassa, Tangerissa ja sit ollaan oltu vähän seikkailemassa. Tänään meillä on välipäivä golfista. Tultiin Caminito del Reylle käppäilemään ja nauttii aika makeista maisemista. Mulla on ollut vuoden vaihteessa tapana vastailla kysymyksiin, miten vuosi on mennyt, mistä mä oon kiitollinen, mitä mä oon oppinut. Ja nyt mä ajattelin kertoa kolme asiaa, mitä mä opin vuonna 2019. Ensimmäinen oppi on, että se kehittyy, mihin keskittyy. Tää pätee mun opintopisteisiin. Heti kun mä alkoin tekee hommia niiden eteen, niin niitä on tullut myös. Ei voi vaan olettaa, että kun pääsee johonkin kouluun, niin sieltä pääsee myös läpi, vaan pitää tehdä duunia sen eteen. Ja kun on tullut onnistumisia, niin motivaatiokin on noussut aika lailla. Toinen oppi on, että sano ei. Mä vastasin tähän kysymykseen ja huomasin, että muut on jäänyt muutama pro bono projekti kesken, eli tänä vuonna keskity oleelliseen, valitse vaan tärkeät tehtävät. Siis tää paikka on kyllä aivan uskomattoman jylhä. Tossa on vanha silta ja tuo toisella puolella menee junarata ja ihmiset on täällä kävellyt ilman minkäänlaisia kypäriä tai hirveitä suojaverkkoja. Ja kolmas viimeinen oppi on, että priorisoi myös omaa aikaa. Tää eka vuosi, kun mä oon ollut yhdessä, asunut yhdessä jonkun kanssa ja mielettömän hieno vuosi ollut, mutta sen läheisten kanssa vietetyn ajan lisäksi pitää myös olla omaa aikaa. Jotta voi huolehtia muista ja olla muiden kanssa läsnä, pitää eka huolehtia itsestään. Tänä vuonna mun lähipiirissä myös sattui vähän ikävempiä tapauksia, mikä muistutti mua siitä, että mitä tahansa odottamatonta voi sattua milloin tahansa. Tää on hyvä aina muistaa. Kello on 6, tänään on reissupäivä ja mä kerron, mitä odotuksia mulla on vuodelle 2020. Viime kesä mä tein päätöksen julkaista joka viikko yhden videon. Se oli mulle tosi hyvä päätös, joka toi selkeyttä elämään. Ja nyt mä sain julkaistua 19 videoa ennen tätä joulubreikkiä. Syksyllä pääfokus oli opiskelussa, joten videot ei ollut ihan sijotasoa, mitä mä olisin halunnut. Mutta tänä vuonna mä pyrin tekemään vielä laadukkaampia ja merkityksellisempiä videoita. Takaisin Suomessa. Toinen asia on se, että mä oon toiminut nyt yksityisyrittäjänä 5 vuotta toiminimellä. Tänä vuonna se vaihtuu Oy:ksi, joten mä haluan tehdä vähän isommin bisnestä ja kasvattaa tiimiä. Kolmas ja vika asia, mihin mä satsaan tänä vuonna, on se, että mä oikeesti teen asioita, jotka tuottaa mulle iloa, sekä lyhyellä että pitkällä tähtäimellä. Niin kuin Nalle Puhil oli tapana sanoa, pitää miettiä, mitäköhän mahtavaa tänään saattaisi tapahtua. Hei, kiitos, että seurasit mun videoita viime vuonna. Mä toivotan paljon iloa ja tsemppiä seuraavalle vuosikymmenelle. Adios! Tuossa on mukin testi. Kiitos, että katsoit videon. Inspisode on videosarja, jossa dokumentoi matkaani kohti unelmiani ja parasta versiota itsestäni. Nähdään seuraavassa videossa.